No niin, tervepä tervetä YouTube ja tänään näytän teille uusimman maan, jonka äsken aloitin. Se on VS Comer GT 15, eikö niin? Niin. Joo, se on kaveri, eli tuo hän. Ja se donaa tänään. Silkwormi. Niin, se donaa jotain. Niin. No, mä pullaan sitä, niin sä voit aloittaa. Droppaamalla ei tradissa. Sillä soitti joku otka. Ei soittanutkaan. Vastaan. Moi. Niin. Kiitos häneltä, joka donasitkaan Silkwormin minulle. Ja taas Kalle! Jipi! Joo, tää oli tällainen pieni ilmoitusvideo. Toinen oli VS Comer Farms. Tosin. Ja äsken tein Avenien. Oot sä oot täällä teillä? En. Okei. Se varmaan aati. Se on. Milloin mut skämmättiin? Joo, tosin kun kerron sille, että kuvaa jo. Kuinka harvoin kulutista huudia? Vissi 4-6 vielä. 6. 4-6 kyllä. Ota. Meen. Miksi sä oot täynnä? Kuvaatko sä vielä? Kuvaan. Kyllä. Tuolla se on. Suu ei voi niinku varpata. Marimaassa. Niin, mutta suu ei voi varpata silleen, että näkemisen. Joo, tosin tää meni vähän sellainen. Mutta muistatte, ja huomenna itse asiassa. Tehdäänpäs tähän saman video, ei tarvitse edellistä. Se hinta on laskenut 3-4 vielä. Ai se haittaa. No, eli VS Comer Farms nimisessä maassa giveaway huomenna kello 15.00 eli 3. Tällaista aika minun mielestä ei kovin hyvää kamaa, mutta silti sattuu, jos haluatte ihan sama, en päätä teidän puolesta. Ja se olisi Morvelson. Ja täällä oli VS Comer tietenkin. Moro!